Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään meillä on käsillä tämmöinen Turbo E36 avovehje. Ja jos on oikein tarkkana seurannut vaikka mun TikTok-videoita, niin tämä autohan on maalattu tuolla meillä ja Pasi sen ihan itse ruiskasi ylitte samaan väriin, mikä se olikin. Ja sitten tää koko auto on kasattu oikeastaan pienistä muttereista uudelleen. Kyllä. Oliko näin, että tämä on saanut pienen haaverin tuonne moottoriin tuossa, oliko keväällä? Kyllä, siinähän taas semmonen pieni haaveri käydä tuossa täysvedon aikana, niin saattaa olla, että vähän tuli kurkistelee lohkokylistä. Joo, nyt voi sanoa, että on itse rakennettu ainakin. Kyllä. Katsotaan miten se nyt kestää. Joo, nyt tietää omat taskunsa. Kyllä. Mutta se on jokseenkin aina näissä, kun ostaa semmosen turbovehkeen, niin jotenkin meillä kaikilla on semmoinen sama kolminaisuus. Kisu osti ahdetun vehkeen, se oli vähän eri asia, se ei ollut kuule ihan kasassa sillä lailla, mutta sehän oli aivan paska. Mutta se käynnistyi. Niin, ja Pasi osti, räjähti. Minä ostin, räjähti. Ajetaanko me vaan sitten eri lailla vai onko se siitä kiinni, että nämä ei vaan kestä enempää kuin 2 vuotta? Se on hyvin todennäköistä. Muiden rakentama. Niin, muiden. Niin. Katsotaan miten se sitten itse tekemä meni. Niin, kyllä. Mutta niin. Hienohan tästä tuli kyllä. Kyllä. Ja mitä sä Pasi nyt tänään vähän meinasit täällä niinku tehdä? Loppuillasta varmaan. Kyllä sitä voisi vähän kokeilla. Sellainen pieni ponnistus. Katsotaan, että tuleeko sieltä kurkkimaan joku lokon läpi vai ei. Ja tässä oli nyt semmonen juttu, että tää on vähän säädelty uudelleen kuin toi uuden tekniikan myötä. Mikään moottori tietysti ei ole samanlainen, vaikka se uudestaan rakentaisikin. Niin tää on vähän säädelty nyt uudelleen, niin mitä täällä on joku 400-420 suurin piirtein sen verran. Katsotaan keväällä sit kun pääsee penkkiin, niin pääsee sitten kaikki kattoon sieltä niin kuin kuuluukin. Joo. Nyt on sillä tavalla, että pienillä paineilla, että uskaltaa ajaa ja pääsee vähän vedättäänkin. Pali heittää kakkosen tupaan, niin menee niin laihalle, että sulaa koko mootti siihen. Sitähän tässä nyt haetaan. Kyllä. Mutta samahan asetu pitäisi aika hyvin on kuin keväällä ennen moottorituhoa. Kyllä, puristussuhde on pienempi. Joo. Silloin tämä veti navauta 700. Ja se moottoriteho oli 700. Joo, moottorilta 700. Joo. Silloin. Ja kokonaan rakennettu männät ja kaunit kaikki tuli uutta sinne, Visekon männät ja porattiin se 85 porattiin ja H-profiiliveivit ja arpit ylhäällä ja alhaalla ja Atenan pahvit. Perussetuppi. Eikä luulisi kestävän sen 700, mikä siellä oli. Kyllä se pitäisi kestää. Näytäisi vähän lähempää sitä moottoritilaa nyt. Ei ole säästelty rahalla. Näin. Onko jopa vähän lämmin? Tää on ajettu. Mä päivällä sitä vähän huuhtasin sitä Joo. pölyjä pois päältä. Joo. Se on täällä seissyt. Aika täynnä on kyllä, pakko sanoa. Kyllä ei sinne kauheasti edinpää mahdu. No ei mahdu. Niin täynnä on, että joutuu vähän Niin mä olin just näyttämässä, että tästä kun laitetaan pelti kiinni, niin meillä on täällä kurkistusluukku. Siinä on etana. Jäähdyttää paremmin. Kyllä. Pitäisikö tähän tehdä semmonen maailman vahvimman pieni skuuppi, mitä tekee? Se on siis jumalautis, se on kyllä hirveen näköinen. Kaikki, jos teillä on semmonen, ottakaa ne pois. Se ei ole vielä näköinen. Joo, ja ihan etanolilla käy ja niin käy omistajakin. niin käy. Silloin tällöin. Joo. Miltäs tää sisusta näyttää? Se on vähän semmonen vielä aikaansa elänyt, että se sanotaan se oli listalla seuraavana, mutta sitten tuo moottori kun pääsi sanoa sopimuksen irti, niin se nyt jäi vähän taka-alalle. Katsotaan, jos talven aikana saisi vielä tuon sisusta minttiin. Niin ja 5-vaihteinen ZF. ZF joo, 310 ja sitten siellä on Adamatin tuplalevykytkintä ja kestää sen 1300 nyt, että ei ole siitäkään kiinni. Joo. Wifin perä ja PC-alustaa ja tässä on aika paljon meidän myymiä M3-osia tässä autossa. Siinä saattaa olla muutama osa. On aika hyvin, joo. Kyllä.
Alahinnapyörät on kaikki vaihdettu ja Rostekin alahinnapyörää. Ja... Niin oliko sulla Atin Tampere? Ei, Ross Performance. Ross Performance, joo. Oli se DV ostepensanpaineen säätimet ja Valpron 450 pumpputankissa. Ja sitten jos tässä kohtaa rupesi kyllästyttään tää auto, niin voi puhua seuraavaa. Täällä näitä riittää. Kyllä. Odottelee seuraavana siellä. Jää nyt vähän vähemmälle huomiolle niin sanotusti. Joo. Se on jokseenkin näillä turbovehkeillä tuppaa se huomioon tarve olemaan aika iso. Kyllä, mutta onneksi on yksi tuonne vapaasti hengittäväkin tuossa. Kun ei vehkeä kestä, niin sit voi ottaa toisen ajon. Niin. No, pitäisikö meidän käydä vähän testiä ajamassa tätä niin sanotusti sillä etujarrut lukossa? Niin. Katsotaan miten meidän käy. V-bandi tossa tapissakin. Joo. Mulla kävi meinaan kerran jo silleen, kun ajoin nappas V-bandi kiinni perustaessa. Joo, silleen perustaessa, niin jysahti niin saatanasti. Aika vaivattomasti käy, sillä erittäin lempeästi. Tää oli lempeä mun mielestä. On. Tässä on tosi tasainen tää tyhjäkäynti. Onks sulla tämmönen? No mulla ei oo tämmöstä. Toisella autolla kuvataan vierestä. Ja sitten
poistettu.